Moikka kaikille ja tästä nyt sitten vähän vakavasti nyt mennään ja niitä pitäisi olla näitä urheilulähetyksiä, näitä pitäisi nyt olla ja näin on, mutta koronapandemia on nyt sitten perunut tapahtumia ihan älyttömästi ja se nyt peruu myös meidän tuotantomme, pysähtyy taas kyllä kyllä ja tullaan tekemään analyysejä jostakin tapahtumista, mitä nyt päästä kuvaamaan paikan päälle. Muun muassa nämä jokereitten ja monia muitakin nyt sitten ja näin ollen, mutta tuotanto tulee pysähtymään valitettavasti ja mulla on nyt henkilökohtainen YouTube-kanava Jyri Lehtonen, joka on tiedepohjainen tai tiedeaiheena ja mitäs nyt tehdään. Pari videota jo tehnyt sinne omalle kanavalle, että sit sinne myös, että sinne voi tulla seuraamaan myös tätä, että tämmöistäkin tekemään myös tossa, että tän rinnalla myös nyt sitten ja korona nyt sitten pakottaa kaiken näköistä uutta tossa nyt sitten kokeilemaan ja tekemään uutta tossa, että menen lyhyt video tähän tai katsaus tähän ja tossa ensi kuussa on ollut katsoin ja olisi ollut noin Saulin SM5:n otteluhallit peruttu, monia muitakin tossa nyt sitten peruttu noita tapahtumia ja ei ole sitten striimattavia tapahtumiakaan meillä ollenkaan. Katsotaan nyt tuossa marraskuussa, tuleeko onnistumaan ylipäätään mitään. En uskalla luvata. Urheilu vaikuttaa näin paljon näin, että mutta mä pistän tämän videon alle kuvauksiin, pistän ton mun oman YouTube-kanava, mikä voi käydä tilaamassa ja sitten sinne liittyy sitten seuraajaksi niin ilmoitukset ja sitten sinne vaan ja moi.